minua on pyydetty tässä pitämään näitä puheita ja tässä meillä jo aamupäivällä oli parin tunnin sessio, jossa käytiin läpi asioita, jossa yritin todistaa, että adaptogeenit on tärkeä tuote Suomelle nyt ja tulevaisuudessa, varsinkin tulevaisuudessa. Markkina laaja. Ja sitten tässä näköjään tässä iltapäivällä laitettiin muutamia tiettyjä aiheita, eli pakastamisesta ja muusta. Mä kuitenkin ehkä aloittaisin kertomalla tuosta adaptogeenista markkinasta vielä tällekin joukolle, joka on siellä Teamsin päässä, koska se nyt ei ole ihan itsestään selvä kaikille, että mistä siinä puhutaan. Eli tuo pitäisi saada näkyviin. Nyt se meni vähän hassuksi tää mun. Eikä tuosta pitäisi tulla. Ylemmäs. Ihan sinne ylös, missä oikein näyttö siellä lopeta jakaminen punaisella. Siellä on käyty jo. Jakaminen, joo, jossain pitäisi olla. Ei mulla ole jakamista vissiin. Siinä on muuten oikeuksia. Ei välttämättä ole oikeuksia. Ui. Sen Birgitan lopettaa sillä kannettaankaisessa. Tehdäänkö silleen, että mä lähetän tämän Birgitan? Mä menen. Tämä oli vahinko. Joo, mulla ei ole varmaan oikeuksia jakamiseen, että tai sitten mä lähetän tämän sulle tämän esityksen, sä jätät siitä. Joo, anteeksi. Aloita. No niin. Nyt saatiin oikeudet jakaa esitys. Ja nyt mennään tuolta alusta. Noin. Toivottavasti kuuluu tällä hetkellä. Eli me puhutaan pakastekuivauksesta. Eli mä en mene siihen tekniikkaan yksityiskohtiin tässä nyt vielä ihmeemmin. Eli mä totean vaan, että se on teknologia, jolla mitä tahansa me kuivataan. Me halutaan poistaa sitä vesi ja se rakenne säilyy, ravinteet säilyy, bioaktiivisuus säilyy ja maku. Ja nyt se, mitä me tänään tarkastellaan tässä, kaikkein tärkein asia, mikä pitää saada säilymään, on itse asiassa tuo bioaktiivisuus. Eli silloin, kun me puhutaan, että meidän pitäisi päästä
päästä taas toi oikein. Ja yleensä pakastekuivata voidaan, mitä mekin ollaan tehty, niin valmiita aterioita. Ne on aika helppoja kuivattavia, toki varjoja, vihanneksia, konditoriatuotteita, jäätelöitä ja niin päin pois. Eli sitten meillä on 2 semmoista luokkaa, jotka on aika tärkeitä. Nämä funktionaaliset elintarvikkeet ja adaptogeeniset tuotteet. Funktionaalisia esimerkiksi jogurttia, kaikki missä on vitamiineja tai sitten kuitua, kaikki jotka on terveellisiä, niin on niitä, tai joku semmoinen rasvatuotekin, jossa on sitten kolesterolia alentavaa tuotetta, ne on funktionaalisia. Adaptogeeniset tuotteet on sellaisia, joissa mennään astetta pitemmälle. Eli ne on tuotteita, joissa selkeästi on joku terveysväittämä. Eli ne voi parantaa sun unta, ne voi poistaa stressin, tai sä voit virkistyä urheilusuorituksen jälkeen paljon nopeammin. Ja tähän adaptogeenisiin tuotteisiin tässä tänään on keskitetty aamupäivällä. Olen yrittänyt todistaa sen, että Suomi on varsinainen aarreaitta, että meillä on aarre, mutta sitä ei hyödynnetä. Ja sitten vielä yhtenä luokkana täällä on snacksit. Joku sanoi, että se on hömppäruokaa, mutta se on valtava 700 miljardin markkina ja samalla me tuotetaan myös niitä. Me ei nyt puututa millään tavalla lääkkeisiin ja rokotteisiin, eli ne on tietysti melkein kaikki lääkkeet ja rokotteet on pakastekuivattuja, mutta se on eri asia silloin. No se markkina, jota me tässä katsellaan. Saanko mä tämän pois? No. Eli itse asiassa wellness-markkina on maailmanlaajuisesti yksi maailman suurimpia markkinoita. Se on kasvava, se kasvaa jopa 90%. Siellä on paljon wellness-tuotteita, kaikki erilaiset palvelutkin on wellness-tuotteita, mutta se wellness menee ruoka-alueelle, sitten tietysti menee tuonne farma-alueelle, mutta ennen kaikkea se iskee tähän, puhutaan nyt näistä lisäaineista, nutraseutikaaleista ja adaptogeeneistä, jotka niin kuin sanottu, ne auttaa sua tekemään semmoisia asioita, mitä ei muuten ehkä ole. Eli se ei ole yksi tuote se adaptogeeni, vaan se on kokonainen kategoria. Ja mä näytän tässä nopsasti semmoisen, mitä Suomessa kaikkea on tuohon alueeseen liittyvää, ja niitä on todellakin paljon. Sienet on tunnettuja adaptogeenisia tuotteita. Lions Mane taitaa olla eniten myyty sieni tällä hetkellä maailmalla tähän tarkoitukseen. Ja sitten se on hyvä tuote, jos haluaa keskittymiskykyä ja rauhoittaa itsensä. Mutta sitten jos on yövaikeuksia, niin mä ottaisin ton Reishin. Oliko se lakkakääpä suomeksi vai mikä se on? Eli ottakaa ourasormus käteen ja ottakaa tuota ja katsokaa, kuinka paljon enempi saatte syvää unta, mikä puhdistaa aivot, ja kuinka paljon enempi tulee REM-unta, joka puhdistaa mielen. Oikein hyvä. Mä tuossa aamupäivällä käytiin aika paljon läpi shagaa, joka on... Mä sen shagan ohitan vaan sillä, totean, että se on 1-1,4 miljardin markkina maailmanlaajuisesti. Venäjä on hallinnut sitä aikaisemmin. Nyt Venäjällä on tiettyjä vaikeuksia. Suomella on 1000 taalan paikka ottaa shaga haltuun totaalisesti. Varsinkin Kuusamon shaga on sellainen tuote, joka esimerkiksi näitä syöpää ehkäisevänä ja jopa korjaavana tuotteena on aivan omaa luokkaansa. Eli joku Viron shaga ei ole ollenkaan vertailukelpoinen, mitä Kuusamosta saadaan. Toki Etelä-Suomessakin on parempaa. Se menee näköjään ihan ton, kuinka pohjoiseen mennään, niin sieltä saadaan parasta shagaa. Lapissa se ei oikein enää menesty. Mutta valtava business, ja siinä on yli 200 erilaista ainesosaa tuossa shagassa, ja immuniteettia parantaa. Eli miksi Suomi? No,
Itä-Suomen yliopisto ja Luke yhdessä kehitti tämmöisen ympäysmenetelmän, että koivu pystytään ymppäämään, että siihen saadaan tämä tauti. Tämähän on lahottajasienit, lahottajatauti, eli syöpä annetaan koivulle. Mutta se koivusta tulee aika arvokas. Jos sä myyt sen koivun polttopuuna, niin saat siitä ehkä muutaman euron. Jos sä myyt sen hyvänä lautatuotteena, niin sä voit saada jonkun kympinkin. Mutta jos sä myyt sen shagana, kääpänä, niin sä saat siitä todennäköisesti minimissään 50 € kilo, 100 € kilo ehkä siitä itse käävästä, ja 8 vuodessa se ehtii tuottaa noin 8 kiloa sitä kääpää, ja se tuottaa 3, jopa 4 satoa yksi koivu ennen kuin se on finito. Siltikin sitä voi vielä poltella sitä koivua, eli miettikääpä, jos te saatte esimerkiksi 2-3 tuhatta euroa per koivu, kontra saatte muutaman euron per koivu, niin kumpaa viljelymenetelmää suosisitte itse? Minä olen ehdottanut pojallekin, että me muutetaan meidän tilan koivikko shaka-koivikoksi. Eli no sitten on näitä tuotteita muitakin kuin sienet. Mustikka tiedetään, että siinä on antosyöniä hyvin paljon, mutta itse asiassa antosyöniä on paljon enempi. Jo variksenmarjassa on enempi, mutta sitten häskäpissä ja aroniassa. Aronia oikein harmittaa, kuinka vähätelty marja se on. Se on pikkusen kirpeän makuinen, mutta siinä on niitä hyödyllisiä aineita niin älytön määrä. Nyt se on pelkkä koristepensas ja marjat syö räkättirastaat. Toki nekin tarvitsee adaptogeeneja. No sitten mä otan tuosta nopeasti ton juurekset, ja niistäkin löytyy, voikukan juuri löytyy Suomesta, ja palsternakka on erittäin hyvä tuote, ja kurkuma on aivan loistava tuote sen takia, että siitä saa niin valtavan hinnan, kun sitä myy kapseloituna. Intiassahan se on halpa maustekasvi, mutta kun se tehdään oikealla tavalla, niin siitä tulee huikea tämmöinen tuote, jolla tiettyjä tulehduksia saa parannettua, josta on omakohtaista kokemusta, että taatusti toimii. Meidän punajuurikin on aivan eri tuote kuin mitä Ranskassa saa. Se ranskalainen punajuuri on kammottavaa suoraan sanoen. Sitten meiltä löytyy adaptogeenisia yrttejä, nokkoset ja muut on tunnettuja. Mun täytyy muistuttaa, että mä oon kerännyt pelkästään tähän nyt näitä erilaisia tuotteita. Nämä ei ole siinä järjestyksessä, mitä kannattaisi ruveta Suomessa viljelemään, tai onko tässä edes kaikki. Multa heti kysyy yksi sitä, että miksei mulla ole koivun kerkkää tässä joukossa, niin mä sanoin, että koivun kerkkä ei ole sen takia, että se on funktionaalinen tuote minun mielestä, eikä adaptogeeninen tuote sen takia, että kyllä siinä on C-vitamiinia ja muutamia muitakin hyviä aineita, mutta siinä ei ole varsinaisesti niitä aineita, joilla sitä voisi adaptogeeniseksi kutsua. Joku voi olla siitä eri mieltä, ja hyvä on eri mieltä, koska en ole tämän alueen absoluuttinen ammattilainen, olen vaan pyrkinyt keräämään tietoja. No vihanneksistakin löytyy, no tuo tomaattihan on tunnettu, siinä se lykopeeni. Jokaisen pitäisi syödä lykopeenia, ja miehetkään ei tarvitse viagraa, jos ne syö riittävästi tomaattia, koska siinä on lykopeenia. Eli täältä löytyy paljon hyviä tuotteita, joista voidaan eriyttää näitä hyviä aineita. Varmasti on tämän ulkopuolella vielä aineita, mutta tässä nyt on vaan tehty tietty keräilyerä. Siinä on mainittu vihreä tee, eihän se kasva Suomessa. No ei kasvakaan, mutta joskus me voidaan ajatella näitä adaptogeenisia tuotteita myös siltä kannalta, että vaikkei se kasva Suomessa, niin miksei me voitaisiin tehdä samaa temppua kuin ulkomaat tekee suomalaisille. Ne haluaa ostaa meiltä mustikkaa pakastettuna ja sitten tekee sille mustikalle jotain semmoista, että siitä tulee kallis tuote. Miksei mekin voitaisiin ostaa halpaa vihreää teetä ja tehdä siitä kallista tuotetta tai vastaavia esimerkkejä. Eli tämä ei ole niin yksioikoinen tämä kuvio. No tähän minä haluan, että Suomesta tulee adaptogeeninen suurvalta, eli kuluttajat etsii luonnollisia, tehokkaita ja puhtaita ratkaisuja, ja adaptogeenit vastaa tähän just.
niin kuin pitääkin. Eli tuossa minun väitteeni on, että tämä ei ole edes trendi, tämä on megatrendi jo tällä hetkellä. Minusta siihen on hyvä hypätä, jos se on jo megatrendi. Ja se arvo, se pitää sitten varmistaa, jos semmoisia adaptogeenisia tuotteita tehdään, että siinä on se bioaktiivisuus kohdallaan. Se tuhoutuu helposti ja se adaptogeeninen teho on yhtä kuin se arvo. Perinteinen käsittely, jos se kuumalla tehdään, kuivataan kuumassa tai myös tuo spray-kuivaus joissain tapauksissa, siinä mennään semmoisiin lämpötiloihin, että se tuhoaa näitä hyviä aineita. Eli markkinassa on paljon keskinkertaista laatua. Eli pakastekuivauksella me tehdään parempi laatu, parempi hinta ja parempi vientimahdollisuus. Mä luulen, että mun täytyy antaa seuraavalle puheenvuoro tässä ja mä jatkan sitten mielellään tästä näistä aiheista. Mä nyt en vielä käsitellyt sitä pakastamisen tärkeyttä, mutta voihan siitä todeta, että sen verran, että me voidaan pakastaa monella tavalla, hyvin ja huonosti ja keskinkertaisesti. Jos sä pakastat esimerkiksi marjoja ja haluat pakastekuivata, niin IQF-pakastus on se, mihin sun pitää kääntyä. Eli muuten sinne syntyy isoja kiteitä, pieniä kiteitä, ties minkä kokoisia kiteitä, ja ne marjat voi jopa poksahdella kuivatuksen aikana, jos se kidekoko on siellä väärä. Eli pakastus on myös hyvin oleellinen, että se tehdään oikealla tavalla. Ja mutta hei, minä luulen, että mä annan välillä puheenvuoron seuraavalle, että me jatketaan sitten täällä Päivin kanssa, puhellaan vielä näistä markkinoista. Oho, No niin, saako Laana otettua sieltä? Joo, se on totta. Joo. No niin, hei vaan. Ihan pieni hetki. No niin, kuuluuko nyt ja näkyykö sinne päin? Nyt kuuluu hyvin. Esitteletkö vielä itse samalla? Joo, kyllä. Näkyykö myös esitystilassa? Kyllä näkyy. No niin, hyvä. Hieno homma. Eli on Kapustamäen Jaana ja kehitysyhtiö Savocrolta ja työskentelen tosiaan Savocrolla tuotekehittäjänä. Ja pakastekuivauksessa niin meillä oli tämmöinen elintarviketurvallisuuden varmistamisen hanke Itä-Suomen yliopiston kanssa nyt tuossa viimeiset 3 vuotta ollut ja päättyi nyt vuodenvaihteessa. Ja siinä tehtiin paljon yritysten tuotteilla erilaisia pakastekuivaustestauksia. Ja lupasin nyt kertoa teille sitten vähän tuohon pakkaamiseen liittyviä muutamia ihan perusasioita, mitä pitää huomioida. Ja tosiaan just sitä, että minkälaisen pakkauksen nämä pakastekuivatut tuotteet vaatii ja minkä takia ne vaatii sellaisen. Ja tosiaan tähän on kerätty just näitä, että miten se pakkaus vaikuttaa tuotteen laatuun, säilyvyyteen ja myyvyyteen, niin meidän kokemuksia. Ja minkä takia sitten se pakkaus on erityisen kriittinen näissä pakastekuivatuissa tuotteissa. Hyvin usein ne on rakenteeltaan tämmöisiä huokosia ja voimakkaasti hydroskooppisia, varsinkin sokeripitoiset tuotteet, niin ollaan huomattu, että hyvin herkästi reagoi tähän niin kuin ympäröivään ilmaan ja imee itseensä kosteutta siitä. Ja sitten taas, jos on vääränlainen pakkaus, niin se tuotteen rakenne heikkenee, maku ja aromi myös heikkenee. Eli se pakkaus on osa sitä tuotteen laatua, että ei ole vaan semmoinen niin kuin logistinen ratkaisu, missä tuote kuljetetaan, vaan ihan olennainen osa sen säilyvyyttä. Tuossa näkyykin vähän noita testikuvia, että miten testailtiin erilaisia pakkauksia ja minkälaisella laitteella pakattiin niitä.
Ja tosiaan mitkä ne perusvaatimukset noille pakastekuivatuille tuotteille, niin pakkauksille on se, että niissä pitää olla erityisen tehokas suoja kosteutta vastaan. Se on se ihan ensisijainen vaatimus, mistä pitää lähteä liikkeelle. Eli pakkauksessa pitää olla riittävä valonsuoja sen takia, että aromit ja väri säilyy ja riittävä happisuoja myös. Ja sitten tietysti kun mietitään, että pakastekuivattua tuotetta harvoin syödään kerralla siitä pakkauksesta, niin sen pitää olla myös kuluttajalle toimiva rakenteeltansa. Eli se pitää olla uudelleen suljettava ja siitä pystyy annostelemaan ja sen uudelleen suljennan jälkeenkin se pitää vielä säilyä tiiviinä, että se ei ota sieltä ympäristöstä kosteutta. Ja tietysti pakkausmerkinnät on tärkeitä, että kuluttajalle opastetaan, että sitä tuotetta ei laiteta avoimeksi johonkin lasipurkkiin, jolloin se menee ihan muutamassa päivässä pilalle. Eli kun se pakkaus on hyvin suunniteltu, niin se myös säilyy ja myy hyvin. Tässä on sitten kerrottu noista meidän testeistä, miten tehtiin. Eli me otettiin markkinoilta tämmöisiä valmiita doipak-pakkauksia, mitä oli saatavilla. Ja sitten niihin tosiaan pakattiin mansikkajauhetta, mikä on todettu hyvin vaikeaksi pakattavaksi. Että sen, jos on tehnyt mansikkajauheen, niin se on syksyllä kosteessa ilma-alassa, niin se on 10 minuuttia, niin se on entinen jauhe, jos sen jättää pöydälle. Niin sen takia valittiin tämä mansikka, koska se reagoi niin herkästi tuohon ympäristöön. Ja tosiaan nämä pakkaukset oli ihan samassa testiasetelmassa. Ja tosiaan niitä valitessa niin oli fokus siinä, että miten ne kosteutta, happea ja valolta suojaa. Ja sitten tosiaan nopeasti ensinnäkin tietysti mansikat kuivattiin, jauhettiin, annettiin tasaantua, pakattiin nopeasti tämmöisissä hallituissa olosuhteissa, eli meillä oli ilmankosteus oli säädetty sitten matalammaksi tuolla pakkaustilassa. Ja sitten niitä seurattiin noin 5 kuukauden ajan, ja tosiaan tarkasteltiin sieltä, että paljonko niiden paino ja kosteusprosentti muuttui sen 5 kuukauden aikana, että meillä oli erilaisia mittapisteitä siellä välillä, milloin mitattiin, ja sitten aistinvarasta arviointia tehtiin sitten siellä 5 kuukauden pisteessä. Tuossa oikealla puolella näkyy nuo pakkaukset, mitä materiaaleja meillä oli, että siellä oli ihan tämmöisiä monikerrosmateriaaleja, suurin osa. Osassa oli niin kuin alumiinikerroksia, osassa oli niin kuin metalloitu alumiini, sitten oli pelkkää PP-kerroksilla olevaa PET-PE-pakkausta, sitten oli lasipurkkia, että hyvin monenlaista, ja tuosta näkyy nuo mikronimäärätkin myös, minkä paksuisia ne oli. Mutta niihin en nyt tässä lähde syventymään, että jokainen voi siitä itse katsoa. Ja tässä näkyy sitten se, että miten se lopputulos oli, eli tässä on se 5 kuukauden jälkeen, eli mitä korkeammalla tuo pakkaus oli tuolla ylhäällä on, niin sitä paremmin se on ollut pitänyt sen kosteuden poissa ulkopuolelta, ja mitä alempana se on, niin sen huonommin. Eli täällä oli tämä paperi, PLA-pakkaus, niin se oli noin viikko, niin se tuote jo kostunut ja kovettunut siellä pakkauksessa. Sitten täällä on näitä ehkäpä nää kunnolla. Sitten selkeästi parhaiten säilyi nuo alumiini, missä oli alumiinikerroslaminaatti siellä, niin ne oli jopa 5 kuukauden kohdalla ne tuotteet oli, että ne eivät olleet ottaneet itseensä kosteutta. Ja sitten tuossa oli semmoinen yksi pakkaus, missä oli paperipinta, alumiinikerros ja sitten siinä oli PE sisäpinnassa, niin siinä tuli se, että ne saumauslämpötiloja, kun joutui laittamaan kovaksi, jotta se saumautui, niin sitten se sisinkerros varmaan suli ja aiheutti makuvirheitä sitten siihen tuotteeseen, että siinä näkee, että nuo oikeat saumauslämpötilat on tosi tärkeitä, että niitä pitää kokeilla, että ne varmasti niin kuin saumautuu kunnolla ne pakkaukset kiinni, ja sitten myös se, että sinne ei tule niistä eri muovimateriaalit ja eri alumiinit ja paperit käyttäytyy eri tavalla saumatessa, niin sitten ei tullut virhemakuja. Ja tosiaan mitä me sitten huomattiin, että parhaiten toi laatu säilyi tämmöisissä, missä oli alumiinikerros tässä pakkauksessa mukana. Lasipurkissa myös toi kosteus pysyy hyvin poissa, mutta siinähän on se huono puoli, että se pääsee valon kanssa tekemisiin, eli se heikentää sitä makua sitten. Ja heikoiten toimi nuo pakkaukset, missä ei ollut alumiinia tai metalloitua suojakerrosta ollenkaan. Ja tuo biohajoava PLA, niin se oli tosiaan niin kuin hyvin, hyvin nopeasti entinen tuote. Että on ympäristöystävällinen, mutta ei oikein toiminut näihin tuotteisiin kyllä sitten. Ja
tosiaan niin nämä lämpösaumaus on ihan ehdoton, että se saumaaminen on yhtä tärkeää kuin se itse pakkaus, että se tehdään huolella että se on riittävän leveä ja sulkee varmasti sen pakkauksen kunnolla. Ja sitten myös vakuumipakkaus toimii joillekin tuotteille, mutta sitten taas tämmöisille esimerkiksi hauraille rouheille, niin se ei oikein toimi, koska se rikkoo sen rakenteen, mutta esimerkiksi joillekin karkeammille jauheille niin voi toimia oikein hyvinkin, kun sieltä sen hapen saa pois. Ja tosiaan lasipurkit niin vakuumoituna toimi hyvin, kun vaan ne on valolta suojattuna. Ja sitten taas suojakaasupakkauksia kannattaa käyttää näille niin kuin rasvasille tai hauraille tuotteille, ja sitten sinne kannattaa myös noita hapenpoistajia laittaa lisäksi vielä tarjoamaan lisäsuojaa. Mutta joka tapauksessa pakkaaminen on kyllä suunniteltava tuotekohtaisesti, että esimerkiksi kosteudenpoistajat, niin ei ne niin kuin tarjoa itsessänsä, että ne tarjoaa vain lisäsuojan siellä pakkauksessa, mutta jos on huono pakkaus, niin ei ne tilannetta pelasta. Sitten on näitä erilaisia just vakuumointi- ja kosteudenpoistajia, että mitä hyötyä, eli ei ne korvaa tosiaan sitä huonoa pakkausmateriaalia, ja alumiinikerroksen puuttumista ei oikein pysty millään lisäkeinoilla kauhean hyvin korjaamaan. Ja vaikutukset on tosiaan testattava tuotekohtaisesti. Ja sitten se pakastekuivattu tuote tosiaan pitäisi laatu aina varmistaa, kun se alkaa heti imemään kosteutta, kun se on kuivattu. Ja sen takia se pakkaaminen tulisi aina pystyä tekemään tämmöisissä hallituissa olosuhteissa. Ja tosiaan se pakkaustila ilman kosteus vaikuttaa merkittävästi lopputulokseen, että varsinkin syksyllä niin on hyvin korkeita ilmankosteuksia, niin meillä oli jotain artisokkajauhetta, niin se oli useamman kuukauden niin kuin avonaisena ja se ei ottanut kosteutta, mutta mansikka otti tosiaan 10 minuutissa itseensä. Ja tosiaan kuivauksen varmistuminen aina kannattaa niin kuin varmistaa tuon kosteus- ja AV-mittausten avulla, että vaikka se tuntuu, että se tuote on kuiva, niin sitten kuitenkin kun se mitataan, niin usein huomataan, että siellä on silti kosteutta vielä, eli että olisi vähän pidempään pitänyt vielä kuivata sitä. Ja kun valitsette noita pakkauksia, niin valitkaa ensiksi suojaustaso ja sitten vasta niin se ulkonäkö. Ja testatkaa aina niillä teidän omilla pakkauksilla ja suunnitelkaa myös se pakkausprosessi osaksi sitä tuotetta, ettei tavallaan hyvä kuivaus mene pakkausvaiheessa pilalle. Ja seuratkaa sitä kosteutta, koko sen säilyvyysajan, rakennetta ja makua. Eli silloin se toimiva pakkaus, siinä on se materiaali, prosessi ja tuotekohtainen testaus on kaikki mukana. Ja tästä meidän tekemistä testeistä ja muutenkin kylmäkuivauksesta tällainen niin kuin käytännön opas niin löytyy tuolta meidän Eltuva-hankkeen materiaaleista. Tuossa on linkki, eli Savocron materiaalipankista löytyy, ja sitten UF Connect-sivulta Eltuvan alta niin löytyy tosiaan tämä kaikki materiaali, ja suosittelen lämpimästi, siellä on tosi hyvää perustietoa saatavilla niin tutustumaan, ja jos on jotain kysyttävää, niin voi olla minun yhteyksissä tai mun kollega Jessen, joka on siellä linjoilla, niin kanssa sitten. Kiitoksia. Kiitoksia Jan. Ja sitten Hannu ja Päivi Karhunen sieltä jatkavat. Olkaa hyvä. Päällä. Nyt täällä meillä on 2 ihmistä täällä langan päässä, ja Päivi Karhunen on toisena, ja Päivillähän on hyvin paljon osaamista noista vientimarkkinoista, eli toivottavasti kuuluu tämä puhe. Kyllä kuuluu. Vielä ei ole näyttötilassa ja sitä esitystilassa. No, maantieteellisesti tuossa nyt katsellaan niistä vientimarkkinoita, että
aloita sen kokonaiseksi, joo. Eli EUhan se suomalaisten perinteinen vientimarkkina, mutta nyt mä oikeastaan olen halunnut korostaa sitä, että meillä on nyt uusi alue, joka on EU plus Mercosur plus Intia plus Australia, eli yhtenäinen iso vapaakauppa-alue syntymässä tässä ja osittain jo syntynyt. Mercosurista 700 miljoonaa plus sitten ne 4 Mercosur-maata, mitkä siellä on, niin ne tuntee lopun latinalaisen Amerikan, eli sieltä kautta pääsee niihin muihinkin maihin käsiksi. Intia, jonne on myös ollut vaikea viedä tähän mennessä, niin avautuu nyt suomalaisille. Australia, sinne nyt on jollain tavalla voinut viedä, mutta siinä on melkoinen paperisota ennen kuin sinne saa esimerkiksi pakastekuovatun marjan vietyä. On onnistuttu, ollaan autettu yritystä viemään se, kun ollaan tehty kaikki mahdolliset selvitykset, mitä siellä tarvitaan. USA on aina se suosikkikohde, että sinne pitäisi mennä. Nimenomaan, jos me lähdetään tuolle adaptogeeniselle puolelle, niin USA on todennäköisesti se toistaiseksi se suurin markkina. Ja Aasia on sitten taas monessa mielessä mielenkiintoinen, että siellä on markkinat meille auki. Mutta jos Päivi voisi kommentoida taustaltaan näitä meidän vientimarkkinoita. No joo, terve kaikille. Sieltä ääniä vähän pieniä. Se ehkä tulee vieläkin tänne. Noihin tosiaan Hannun esitystä ajattelin kommentoida ihan sillä, että missä tällä hetkellä tämä markkina on. Ja olen kerännyt nyt sitten, nämä pitäisi näkyä silloin, kun on mun naaman kohdalla, niin täällä mun mielestä siinä Hannun esityksessä vilahti tämä punajuuri, mikä voi olla myös sitten adaptogeeninen myöskin silloin, kun siitä sit niitä adaptogeenisia aineita erotellaan, mutta tällä hetkellä toimii myös funktionaalisena elintarvikkeena, ja mulla on täällä tällaisia haukivuorelaisia punajuuria, luomupunajuuria, jotka on pakastekuivattu, ja oikeastaan just tuohon pakkaukseen, niin sit kommenttina tämä on erittäin tiivistä, tosi vaikea saada auki silloin, kun sen uudestaan laittaa kiinni, sitä pitää ihan tosissaan nykiä, ja sitten se voi painaa tiivisti kiinni, ja tässä on just se alumiinipinta, että erittäin hyvin toimiva pakkaus. Se, mitä nykyisin on tosi paljon markkinoilla, niin on näitä, itse kun mä saisin ne näkymään kamerassa, niin tässä on nyt mansikkaa ja vadelmaa pakastekuivattuna, ja näissä on myös tämä alumiinipintainen pakkaus, ja nämä on nyt sitten kaupan oma merkki. Nämä on sellaisesta kuin Rossmannista tuolta Saksasta, ja todellakin, että ne markkinointi on funktionaalisena elintarvikkeena tai sitten terveellisenä snacksinä. Sitten vähän sen mennään korkeampaan hintaluokkaan, taitaa olla tämäkin niitä Rossmannin omia tuotteita, niin tärkeää täällä on aina se, että sanotaan, että ei ole sitä lisättyä sokeria, koska se, mikä sitten tuntuu, että markkinaa tällä hetkellä huolettaa, on se, että marjoissakin on aika suuri sokeripitoisuus, ja tavallaan sitä lisätyn sokerin ja sen marjojen luontaisen sokerin sitä eroa tavallisen kuluttajan on joskus vaikea ymmärtää. Sitten yksi, mikä mun mielestä on jännä, siis täällä on tämmöisiä, tässä on nyt tämä oli tämmöinen kuin Nukao, tämä on saksalainen firma, mutta sitten meillä on tämmöinen kuin Landkarten, ja mulla oli jossain toinenkin Landkarten. Niin Landkarten on erikoistunut tekemään terveellisiä snackseja, ja tässä on sitten tämmöisellä tummalla tai raakasuklaalla kuorutettuna niin pakastekuivattua kirsikkaa, ja tässä on tällä hetkellä vadelmaa, mutta niillä on kaikkia hedelmiä, ja se, mikä mun mielestä on jännittävää, on se, että Landkarten, niin ne on sitä mieltä, että nämä on paperipakkauksessa, ja sitten niillä on myöskin ne pelkät marjat, niin ne on aina silleen, että siinä on ikkunallinen se pakkaus, ja mä sitä kysyin heiltä, että minkä takia, miten te pakkaatte näin kevyesti, niin heidän vastaus oli, että näillä on niin lyhyt hyllyelämä, mikä se on suomeksi, hyllyaika kaupassa, että ei tarvitse kuulemma pakata tuon kummemmin. Ja toki tietysti tuo suklaa nyt tuossa vähän suojaa
Sitten on tämmöinen kaurapatukka, missä on pakastekuivattua mustikkaa, ja kaurabuumi on menossa tällä hetkellä siis ympäri maailmaa. Et kaura mielletään hyvinkin funktionaaliseksi elintarvikkeeksi, ja siitä valmistettuja tuotteita on paljon. Sitten tässä on pakastekuivatuista marjoista tehty smoothie-jauhe, joka on myös niin kuin funktionaalinen elintarvike. Ja tosiaan nämä on nyt niitä, mitä voidaan ostaa sit niin kuin ihan tuolta Keski-Euroopan markkinasta. Sitten minulla on täällä Baldriani-ekstrakti, eli Baldrian on toi rohtovirmajuuri. Mutta tämä niinku on ihan siis puhdas adaptogeeni, mutta tätä ei vielä pakastekuivattuna valmisteta. Tarkoittaa sitä, että siinä on aika paljon noita sivuaineita. Sitten otin vielä, täällä on maitohappobakteereita, nämä on lähes aina pakastekuivattuja semmoinen. Mutta tosiaan niin tällä hetkellä markkinassa ollaan niin kuin sellaisessa vaiheessa, että pakastekuivatut marjat ja juurekset on oikeastaan niin kuin ne on lyömässä itseänsä läpi. Noi marjat on niin kuin, tosiaan sen jo tehnytkin, mutta mun mielestä niin kuin se seuraava askel tästä siellä markkinassa on mennä sinne niin kuin enemmän sinne justiinsa adaptogeenien puolelle, että pikkasen sitä niin kuin, jalostusta hieman lisää ja sitten sitä niin kuin tarkkuutta siihen, että mikä sen niin kuin tuotteen sitten se funktio on, mihin sitä niin kuin käytetään. Ja toki, että se, mikä tuossa niin kuin nyt Hannun kanssa ja aikaisemmin niin kuin sitten todettiin, niin tässä on nyt sitten paljon sellaista, että, niin kuin, että meiltä puuttuu tai sitä tutkimustietoa ei ole julkistettu, että ei voida vedota näihin terveysväittämiin niinkään hyvin. Et puhutaan niin kuin kuitenkin silleen haasteellisesta markkinasta, mutta minkä itse näen, että se on toisaalta niin kuin hyvä, että markkina on haasteellinen, koska silloin sinne ei sitten aivan kaikki pyri. Eli puhutaan tällaista markkinasta, missä on sitten hyvin paljon mielenkiintoisia mahdollisuuksia. Mutta sitten niin kun, että jos ei adaptogeenejä, niin siis mielestäni tämä tuotevalikoima, mikä nyt tähän tuli kasattua niin tälleen äkkiseltään, niin osoittaa sen, että myös se funktionaalinen puoli tällä hetkellä on sellainen, mistä voi löytyä tuotteita ja sellaisia tuotemahdollisuuksia meille, mitkä niin kuin sitten on tulevaisuudessa. Voisi olla näitä niin kuin menestyviä tuotteita. Ja sitten meillä on ihan niin kuin peltokasveja, niin kuin mitäs Hannu, me puhuttiin tuossa aamulla siitä kuminasta ja sitten mitä näitä nyt onkaan, hamppua ja muuta. Niistä voidaan sitten hyvinkin paljon niin kuin, tosiaan näitä funktionaalisia ryhmiä tai sitten niin kuin ihan siis adaptogeeneihin asti niin kuin lähteä jalostamaan. Että oikeastaan tämmöiset kommentit mulla nyt niin kuin tähän Hannun esitykseen tässä kohtaa on. Varmaan olisi paljon muutakin, mutta niin kuin nämä ehkä tämän valmistelun pohjalta ja sen. Joo. Niin, sitä kuminasta todettakoon, että jos kumina on päässyt semmoiseen osuuteen, että Suomi on 24% maailman suurin kuminan tuottaja, niin sama yhtiö, joka sitä on ajanut, niin on tällä hetkellä aika pitkällä jo tuossa öljyhampun kanssa ja sinne on myös seuraava mauste jo aika pitkällä, että niillä on pian 3 tuotetta, joilla ne vallottaa maailmaa. Ja se sama malli, mitä he noudattavat, niin sopii näille adaptogeeneille. Eli meillä on näitä sopimusviljelijöitä, esimerkiksi tässä Transfarmi, joka on tämä yhtiö, niin heillä on noin 700 sopimusviljelijää kuminalle ja olisiko 300 nyt sitten jo tälle hampulle. Ja he jalostavat sen tuotteen semmoiseen muotoon, mitä sitten seuraava yhtiö myy menestyksellisesti maailmalla. Ja siihen tässä on syytä meidänkin pyrkiä. Adaptogeenistä vielä sen verran, että jos kuminassa se hinta on, kun se viedään tämmöisenä mausteena sinne ja öljynä tai jauheena, niin se on saatu nostettua sitä hintaa. Sitten kun puhutaan adaptogeeneistä, niin
se hinta voi olla esimerkiksi 100-kertainen siihen perustuotteeseen tai enemmänkin. Eli se kate on siinä jalostuksessa. Jalostusarvossa on se kate. Ja hetkinen, mennäänpäs tuosta vielä tonne. Mä otan tuommoisen sivun, jossa mä haluaisin esittää teille sitten, jos mennään adaptogeenisille markkinoille, mitä se tarkoittaa, mitä pitäisi ottaa huomioon tässä koko ketjussa. Ja sitten bioaktiivista jo mainittiin, että se ratkaisee sen hinnan. Jos sä teet adaptogeenisen tuotteen ja siitä on ne bioaktiiviset aineet luikkinut pois, niin ei sillä ole mitään merkitystä enää sillä tuotteella. Se on halpa tuote sen jälkeen. Mutta meillä on menetelmä, jolla se bioaktiivisuus voidaan säilyttää. No, toinen silloin, kun me puhutaan adaptogeenistä, niin niissä me ollaan lähellä siinä jo sitä, mitä tehdään farmapuolella. Eli puhtaus on silloin erittäin keskeisessä asemassa. Eli siellä ei sallita mitään ongelmia tässä puhtaudessa. Eli yksikin erä, kun menee, niin ongelmia tulee. No sitten me ollaan tuosta pastoroinnista puhuttu aika paljonkin tässä joidenkin asiakkaiden kanssa. Ja esimerkiksi jos pakaste kuivataan ja se tuote pitää pastoroida, niin milloin se tehdään? Ja yhden asiakkaan kanssa päädyttiin nyt siihen, että pääasiallisesti se pastorointi tehdään siinä vaiheessa, kun he käsittelevät sitä raaka-ainetta. Eli raaka-aine pastoroidaan nopeasti iskukuumentamalla, eli maksimissaan 10-12 minuuttia. He ehdottivat meille, että miksei me voitaisiin pastoroida se sitten, kun on pakastekuivaus tehty, niin lopussa sitten nostetaan 70 asteeseen. Vastaus oli se, että se on mahdollista, ei ole mikään ongelma tehdä, mutta se kestää 4-6 tuntiin. Se on nimittäin erittäin hyvä eriste se, varsinkin tämmöinen uute, joka on siinä ennen kuin se päällikerrosta saavuttaa sen 70 asteen lämpötilan. Eli jos sitten on vielä epäilystä sen tuotteesta, se voidaan jauheena pastoroida sitten vielä jälkikäteen. Eli nämä on semmoisia asioita, jotka jos lähdetään tekemään adaptogeenisia tuotteita, noihinkin pitää ottaa kantaa. Sitten se loppukosteus on siinä mielessä mielenkiintoinen. Tuo Savocrolahan on mittarit, joilla ne mittaa loppukosteutta. Ja mekin mietitty semmoisen hankkimista. Eli kosteusmittarihan on yleensä semmoinen, että se pannaan sisälle ja kuumennetaan sitä ja katsotaan paljonko painoa lähti vielä pois. Se vaan ei ole mitenkään tarkka absoluuttinen mittaustapa. Eli löytyy absoluuttisempiakin mittaustapoja, mutta ne on aika paljon työläimpiä sitten. Mutta tuommoisella perusmittarilla voidaan vertailla ainakin eriä ja erilaisia asioita. Nimittäin sitten kun sitä kuumennetaan sitä tuotetta siinä mittarissa, niin siitä haihtuu ehkä monia muitakin asioita. Ne voi olla erilaisia tämmöisiä öljypohjaisia tuotteita, mitä tahansa, mitä siinä kasvissa sattuu olemaan. No sitten rakenteen säilyttäminen, silläkin on, jos me kuivataan mansikka, me saatiin Etelä-Afrikasta pakastekuivattuja mansikoita. Ne oli viipaloitu, kun ne ei ollut saanut muuten niitä kuivattua. Ne oli kovia koppuroita, niistä oli väri lähtenyt ja makukin oli hyvin kyseenalainen. Eli kyllä se pitää pakastekuivaksi. Jos te kokonaisen mansikan pakastekuivaatte, niin sen pitää näyttää kokonaiselta mansikalta, samanlaiselta kuin se oli ennen kuivausta. Eli se on semmoinen ehdoton laatuvaatimus tämä, että rakenne pysyy koossa. Ja joissain tapauksissa, jos se rakenne ei ole koossa, niin jos te haluatte palauttaa sen mansikan alkuperäiseksi tuoreeksi mansikaksi panemalla sen veteen, niin jos se rakenne ei ole kunnossa, niin ei siitä tule alkuperäistä enää. Nythän on, jos mennään sinne farmapuolelle, niin sillähän rokotteet, ne ei saa romahtaa, koska ne aktivoidaan yleensä sitten, nesteytetään ennen kuin niitä ruvetaan käyttämään. Eli se rakenne on myös hyvin tärkeä. No sitten tuommoinen kuin tasalaatuisuus, eli perinteisesti pakastekuivauskoneet, ne ei pysty tasalaatuisesti kuivaamaan. Yläreunassa tulee erilaista kuin alareunassa, etureunassa erilaista kuin keskellä. Eli
Meillä on yksi asiakas, joka totesi, että kun se tekee tuolla Suomen eteläpuolella kuivausta, niin joskus ne palaa pohjaan ja joskus ne on kosteita. Ja okei, jos ne sekoittaa, heidän kosteusvaatimuksensa on semmoinen kuin 8%, mutta ei se ole enää mikään lopputuote. Ja 8% tuotteen mä en edes usko, että se on kovin säilyvä tuote. Se alkaa jo menee semmoiseksi, että eli nämä on tämmöisiä, adaptogeenisellä puolella on kovemmat vaatimukset kuin peruspakastekuivauksessa. No sitten teille tulee vaatimus, jos te lähdette tekemään, että jokainen erä on testattava. Eli osaatteko itse testata vai lähetetäänkö se johonkin yliopistolliseen tutkimukseen tai missä. Sekä ei ole ihan halpaa se testaaminen, mutta testaus pitää tehdä. No nuo muut, mitä tuossa on mainittu, että meillä on oiva raportti, jossa saatiin kaikki hymynaamat. Luomustatus, meillä kävi luomutarkastus pari viikkoa sitten. Meillä kävi viikko sitten kosher-status. Jos te viette Yhdysvaltoihin näitä adaptogeenisia tuotteita, niin on syytä miettiä, että pitäisikö siihen saada kosher-status. Siellä on niin paljon juutalaisia siinä maassa, ja se juutalaiset on varakas kansanosa, eli ne on todennäköisiä ostajia teidän tuotteelle. Sieltä tulee rabbi, joka tutkii teidän prosessin, että onko se kosher-kelpoinen. Jos se on kosher-kelpoinen, niin saatte leiman. Sitten kun te teette tällaisia tuotteita, niin siellä pitää vielä semmoisiakin asioita huomioida, jotka ei tule ihan heti mieleen. Ja yksi asia on tuo ATEX. Eli mekin kun me tehdään tuotteita, adaptogeenisia tuotteita, niin me jauhetaan ne lopuksi. No jauhe on semmoinen asia, jos tietynlainen jauhe, jos se meilläkin vasaramyllyssä jauhetaan, niin siellä tapahtuu kipinöintiä. Tietyt proteiinit, ne on räjähdysherkkiä. Eli teidän on syytä selvittää se tuote, lopputuote, että se on ATEX-kelpoinen. Suomessa on monia organisaatioita, jotka tekee teille tämän ATEX-tarkastuksen. Ja toki voitte yrittää myös tutkia, että onko siinä mitään tämmöistä palovaaraa tai räjähdysherkkyyttä. Mutta niin kuin tiedätte, niin pölyräjähdyksiä tapahtuu Suomessakin paljon. Ja sitten vielä yksi tämmöinen laatuvaatimus, nämä tulee meidän omasta kokemusperästä, on tuo suojautuminen. Eli jokainen työntekijä, joka on tekemisissä, oli se kuinka terveysvaikutteinen tuote tahansa, niin kun se tulee pölymuodossa sun keuhkoihin, niin on hyvä mahdollisuus, että sä allergoidut sille ja saat jonkun sairauden siitä. Eli nämä on semmoisia asioita, joita ei voi millään tavalla ohittaa. Eli suojavaatteet ja naamari niistä on kaikkein tärkein. Eli vaikka siellä ei sitä pölyä olisi paljon, niin siitä huolimatta hyvin olennainen asia tuo suojautuminen. Eli tämä on uusi tuoteluokka, nämä adaptogeeniset, mä sanoisin suomalaisille. Meillä on jo yrityksiä, jotka tekee niitä tuotteita, ja me ollaan siinä prosessissa mukana yhtenä toimittajana, joka toimittaa nyt sitä kuivatusta heidän prosessissaan. Ja näissä sitten tulee samat, mitä tuossa Jaana esitteli, tuossa nuo pakkaamiset. Me pakataan nämä tämmöisiin suursäkkeihin ja säkin suu tiukasti kiinni. Ja asiakkaalla on sitten eri pakkausorganisaatio tai omat pakkausjärjestelmänsä, jossa sitten hoidetaan loppu ja estetään, ettei se tuote kosteudu ja että sillä on se hyvin pitkä hyllyikä. Siihenhän me pyritään tässä. Onko sulla, Päivi, jotain lisättävää tähän? Tässä vaiheessa. Joo, tässä on. Mä tietysti voin jatkaa näitä puhuita vaikka kuinka pitkään, mutta mä tässä vaiheessa voisin antaa seuraavalle puheenvuoron ja siirtyä sitten taas, jatkaa sitten taas myöhemmin, jos on tarvista. Se on varmaan Piirikin tällainen tuo. Joo, miepä vilautan sitten pikkasen, että mitä löytyy näitä pakkaskuivaussysteemejä.
Näkyykö edelleen? Näkyy ilmeisesti. Joo. Eli tässä aloituksessa on nämä meidän vuoden luonnontuotteet, mitkä ollaan aina perinteisesti Marttojen kanssa valittu. Ja jos arktiset aromit ei ole tuttu järjestö, niin tämä tämmöinen valtakunnallinen luonnontuoteala toimialan järjestö perustettiin jo vuonna 1993 toimistoa Suomussalmella. Ja meillä on tämmöinen hanke käynnissä kerusta jalostukseen kestävää kasvua luonnontuotteista. Ja tässä on nämä 2 kesto-ongelmaa ja toinen on tämä, että miten saadaan tämä talteenotto riittävän tehokkaaksi ja toinen on sitten, että miten saataisiin sitä jalostusastetta nostettua. Ja tämä pakastekuivaus voi olla yksi keino, miten on sitten monia muitakin. Mutta haasteita on vähän jokaisessa, että varmaan sitä yhteistyötä kaivataan näissä kaikissa. Mutta sitten tämmöinen pikainen katsaus, että mitä näitä muita pakkaskuivausmahdollisuuksia täällä Suomessa on. Näitä on nyt tämän, missä ollaan täällä Hirvensalmella pienellä porukalla paikan päällä. Niin täällä useissa oppilaitoksissa on lisäksi tämmöisessä TKI-organisaatiossa on tämmöisiä pienemmän mittakaavan laitteita, millä voi tehdä tuotekehitystä ja testausta. Ja sitten muutamilla yrityksillä on omia laitteita. Niitä ei tässä nyt käydä läpi, että näitä tietoja koottiin kyselemällä ja sitten mitä verkkosivuilta sitten löytyy. Ja jos siellä on lankojen päässä, meillä on ihan mukava iso joukko siellä lankojen päässä, niin laittakaa viestiä vai jos on teillä itsellänne tai on tietoa, että mitä muita on. No tuolla käydään ihan tämmöisenä ihan pikana nämä. Eli tuolla Lapissa on Lappia Living Labs-hankkeessa kehitetty. Siellä on semmoinen kehittymisympäristö. Siellä on paljon muutakin kuin nämä pakastekuivurit. Täällä on ja pari kuvaa hetken päästä. Rovaniemellä on Lapin ammattikorkeakoulussa Biolabrassa, siellä on myös pakastekuivain ja siellä on myös paljon muutakin, että sivulta löytyy sitten enemmän tietoa. Ja Redulla on myös tämmöinen tuotekehitystyyppisiä toimintaa hankittu laite, mutta se on nyt tämmöisessä hankekäytössä toistaiseksi, että jos siellä hankkeessa on jotakin yrityksiä niin mukana, niin semmoisessa sitä voi tällä hetkellä testata. Tässä tästä Säälipin-hankkeesta, että siinä on elintarvikehankkeessa on monta eri työpaketteja, ja tässä yhdessä työpaketissa on sitten tämä pakastekuivausprosessi. Siellä on tämmöinen sirpus pakastekuivaus, siinä on kapasiteetti maks 15 kiloa. Siinä on muutamia kuvia siitä. Ja sitten Kainuussa on tämmöinen Idea Nature-yritys, jolla on hyvin paljon muutakin palvelua. On tuotekehitystoimintaa ja erilaisia käsittelyjä, myös etikettiä ja auttaa myös näiden merkintöjen laadinnassa. Yksi näitä tämmöisiä luonnontuotealan toimijoita, millä on niin hyvin vahva kokemus luonnontuotealasta. Ja siellä Kainuun ammattiopistolla Kaolla on myös pikkuinen testiluokan pakastekuivuri. Se on ihan siellä opetuskäytössä. No sitten Pirkanmaalla on Saskyn Osaran toimipisteessä on myös mahdollisuus testata ja siellä on sitten myös, mennäänpä suoraan tuonne ihan pakastekuivausasiaan. Siellä on mahdollisuus vuokratakin sitä pakastekuivanta ja ulkopuolisella on 80 kertaa tämä lainaus. Ja siellä on kapasiteetti 22 kiloa. Nämä diat sitten tuonne meidän sivuille ja tämä nauhoite tulee nyt ainakin sitten pariksi viikoksi esille. Pääsee näitä katsomaan takia. No sitten Mikkelissä on Esedulla, Etelä-Savon ammattiopistolla on myös tämmöinen tuotekehitystila Leevi. Myös siellä on paljon muutakin kuin pakastekuivuri, mutta siellä on pari tämmöistä pakastekuivuria. Toinen on 8 kiloa ja toinen 4 kiloa. Ja tässä on sitten kuvakaappaus tuolta yhdestä Kinnon järjestämästä tilaisuudesta. Nappasin, kun en saanut suoraan kerin Esedulta saamaan kuvia, niin siinä on Esedun laitteet. Ja sitten Keski-Pohjanmaalla Kokkolassa on Keski-Pohjanmaan koulutuskuntayhtymä KOPEDU. Ja siellä on myös
kapasiteetti, no se on teoriassa 7,2 kiloa, mutta käytännössä se on vain 1-3 kiloa, että siinä on pikkasen valmistaja antanut semmoisia optimistisia lukuja sinne. Ja täällä on sitten, noista linkeistä löytyy pakastekuivauksesta kiinnostuneille lisätietoa muutenkin. No sitten on tämmöinen Lapin ammattikorkeakoulun hankkeessa, tietysti tässä on monta muutakin hanketta toteuttaa, mutta on koottu tämmöinen Finnwood Map. Nämä oli täällä löyty pakastekuivauskohdalla. Täällä on hyvin paljon erilaisia prosessointia, mitä pystyy tämän kartan avulla hakemaan. Nämä on vähän täällä etelämmässä Suomessa tämmöisen hankealueen kohdalla on näitä selvitetty, mutta näitä en saanut kaikkia kiinni, viestejä lähti, en tiedä onko siellä lankojen päässä. Ja tämä Savokro täällä meillä olikin paikan päällä, Jaana, se löytyy myös tuolta kartalta. Jaana kuultiinkin jo, mutta sitten täällä on Seinäjoella Seinäjoen ammattikorkeakoululla. Hämeenlinnassa on Hämeen ammattikorkeakoululla, Kymenlaaksossa LUT-yliopistolla ja Varsinais-Suomessa on Turussa Turun ammattikorkeakoululla ja Raisiossa Raision seudun koulutuskuntayhtymä. Ja sitten Kiteellä ja Tampereella toimii tämä toinen isomman mittaluokan pakastekuivaaja Nordic Freeze Dry. Ja 24 siellä aloitettiin Tampereella ja nyt tuolla Kiteen Puhoksessa on valmistunut viime vuonna nämä isommat tilat. Ja sieltä löytyy myös linkistä lisätietoa. Ja sitten tuosta äskeisestä kartasta, niin meillä on Artsilla Aromilla nyt tullut tämmöinen sivu-uudistus, mihin tulee myös tämmöinen hakupalvelu, että sinne kootaan paljon luonnontuotealan toimijoiden tarvitsemia tietoja, että sieltä löytyy yrityksiä, asiantuntijoita, raaka-aineita, tuotteita, tarvikkeita ynnä muuta, ja sitten näitä erilaisia palveluja, ja sinne kootaan myös näitä pakastekuivauspalveluja. Kun nämä sivut saadaan julkaisukuntoon, niin sinne tulee sellainen lomake, millä voi ilmoittaa näitä palveluja itse kukin, että voi olla yhteydessä, että tätä tietoa saa myös levittää. Sinne tulee vähän muutakin tämmöistä kohtaamispaikkaa. Ja löytyy lisätietoja tuosta luonnosta sinulle lehden verkkonumerosta, mikä on nyt meidän nykyisillä sivuilla. Tätä hakupalvelua rakennettu tuossa luonnontuotealan ekosysteemi Itä-Suomen hankkeessa ja nyt jatketaan tässä kerustajalostuksen hankkeessa vielä täydentämistä. Joo. Eli tämä oli nyt tämmöinen raapasu, että mitä löytyy, ei ole kaiken kattava, mutta toivottavasti saadaan nyt täydennettyä viimeistäänkin tuonne meidän sivuille siihen hakupalveluun. Kiitos. Tämän mukaan sitten tähän loppusysteemi sitten jaettu nämä tiedot meille. Kyllä. Joo. Nämä tulee tiedot, jos kaikki vaan antaa luvan, niin laittaa sinne meidän sivulle ja voidaan laittaa sähköpostille. Että jokainen siinä perää niiden tiedot. Kyllä. Joo. Kyllä. Nyt sieltä voi Hannu ja Päivi jatkaa tai sitten voidaan mennä tuonne chatin puolelle, sinne oli jotain kysymyksiä tullutkin. Mennään chatin puolelle, jos on kysymyksiä, yritetään vastata niihin. Tässä on kuitenkin porukkaa paikalla, joka ehkä osaa vastatakin. Joo, täällä on nyt tuonne Savokrolle linkki, mutta sitten on alumiinipintaisista pakkauksista kysymys. Miten ne lajitellaan? Joo, niihin on kyllä Jaana jo vastannut niihin kysymyksiin, niin mennäänkö sinne viimeiseen kysymykseen? Aivan, no niin, hyvä, joo. Eli päämateriaalin mukaan. No sitten täällä on Amerikan karpalosta. Onko tässä jo vastausta? Kokeiltu Helsingin yliopistolla ja kyseisen marjan viljelyä on parilla tilalla kokeilussa Suomessa tällä hetkellä. Mielenkiintoista nähdä, millainen markkina ylipäätään Amerikan karpalolle voisi muodostua Suomessa ja voisiko pakastekuivaus olla osa sitä. Sitten täällä on Savokroon kylmäkuivuri.
Ja mikäs täällä on? Linkki mansikan kylmäkuivauksesta. Lisää linkkejä. Onko näihin Kelaa vielä vaan sinne kysymyksiä? alaspäin, niin siellä on, kato, ne linkit ei ole kysymyksiä, mutta siellä on ihan kysymyksiä vielä siellä alla. Joo, tässä taitaa olla viimeistä. Kuinka energia- tai kustannustehokas pakastekuivaus on isossa mittakaavassa muihin kuivausmenetelmiin verrattuna? Esimerkiksi lämpökuivauksen verrattuna. No joo, siihen ei voi yksinselitteisesti antaa jotain lukua. Sanoisinko, että pakastekuivaus on lähestynyt lämpökuivausta aika paljon. Onhan se kalliimpi menetelmä edelleen, koska siinä mennään pakkasen puolelle ja sieltä tullaan lämpöpuolelle, mutta me puhutaan ihan kahdesta eri markkinasta. Lämpökuivauksella, jos sä lämpökuivaat vaikkapa marjoja, niin ei ne ole sama tuote kuin jos se on pakastekuivattu marja, koska lämpökuivauksessa siitä marjasta menetetään ne kaikki, ei kaikki, mutta monet oleelliset osat. Eli me ollaan käytetty siitä semmoista nimitystä, että se on ehkä semmoista, no enpä käytäkään sitä nimitystä tässä yhteydessä, jos tämä nauhoitetaan. Eli se on selvästi erilaatuista tavaraa, lämpökuivattu kuin pakastekuivattu. Pakastekuivattu ideahan on poistaa vesi mahdollisimman hellästi. Lämpökuivauksen idea on saada se vesi keinolla millä tahansa sieltä pois, jolloin me puhutaan kahdesta niin erilaisista tuotteista, eli tätä myös joskus verrataan tuohon spray-kuivaukseen, maitoahan spray-kuivataan. Mutta sitten jos ajattelee vaikka, jos teillä olisi vaikka sieniuute, jota teidän pitäisi spray-kuivata, niin siinä voi käydä huonosti. Siinä mennään aika korkeisiin lämpötiloihin ja sienikin on, ne proteiinit ei tykkää, jos ne saa kunnon lämpöhalvauksen, vaan ja monet sitten tässä spray-kuivauksessa tarttuu sitten sinne seinille ja sekin on, kyllä näillä kaikilla on ihan oma markkinansa, eli silloin kun se tuote kestää sen spray-kuivauksen haasteen, niin se voi olla tehokkaampi ja edullisempi, mutta jos ei se kestä sitä, niin ei ole paljon vaihtoehtoja sen jälkeen. Sen jälkeen tulee pakastekuivaus. Nämä on tämmöisiä laatukysymyksiä, eli mitä laatutasoa tavoitellaan ja mistä tuotteesta on kyse. Eli periaatteessa voisi sanoa, että jos otetaan tuommoinen vaikka ateria, joka kuivataan, pakastekuivataan, sehän on jo käynyt monta kertaa siellä 100 asteessa se lämpötila, jos siinä on jotain lihaa ja kalaa ja perunaa. Eli sille se ei ole niin hirveän vaarallinen, että se käy sitten siinä kuivatusvaiheessakin vähän korkeammassa. Mutta jostain kumman syystä pakastekuivamalla tehdään kaikki niin kuin järkevät valmisateriat tänä päivänä. Ei niitä tehdä lämpökuivauksella. Syystä tai kolmannesta. Me ei ole itse tehty lämpökuivausta, niin me ei tiedetä, että miten sitä teknologiaa voisi oikeasti edes käyttää siihen tai siihen menettelyyn. Eli joo. Voinko kommentoida tästä välistä, kuuluuko sitä, että minkä takia niin nuo valmisateriat esimerkiksi tehdään pakastekuivaamalla, niin on se ennallistaminen, että jos se tehdään normaalisti lämpökuivaamalla, niin sunhan pitää ottaa ne edellisenä päivänä jo likoamaan ne tuotteet, jos sinä meinaat sen aterian tuolla vaikka luonnossa syödä, mutta noissahan siihen ei mene, kun kaadat kuuman veden, niin se on saman tien jo melkein valmis ateria, että se on aika paljon sitä käyttömukavuutta myös. Tokihan se on sitten niin kuin aromi- ja makukysymyskin hyvin pitkälti. Joo, toisaalta voisin jatkaa tuohon kommenttiin, koska toi Janan vastaus pyöri mulla justiinsa kanssa mielessä, eli Karhusen Päivi täällä, niin tosiaan se rehydraatio-ominaisuus näissä pakastekuivatuissa on se aika haluttu ominaisuus, että sä pystyt, niin jos sulla on pakastekuivattu peruna,
niin jos se on nyt keitetty peruna, pakastekuivattu, niin siitä tulee sitten taas niin kuin keitetty peruna, kun se laitetaan veteen, kun sitten taas tuolla lämpökuivauksella jotenkin niin kuin on enemmän sellaista niin kuin sitkeyttä niissä tuotoksissa, mutta juuri tämän takia niin kun sitten niin kun tuolla on se kysymys, että sopiiko joillekin tuotteille, niin kyllä niin kun, että ihan se, että mitä lopputulosta tavoitellaan, niin sitä mukaan pitää se valita juurikin se kuivausmenetelmä, koska totta kai niin kun erilaiset kuivausmenetelmät sopii sitten niin kun eri lopputuloksille paremmin. Siinä voisi vielä lisätä sen, että täytyy etukäteen kanssa miettiä sitten, että jos saatat vaikka perunan, saatat valmis tuote, jossa on perunaa, jos sä kuivaat sen semmoisella pakastekuivausmenetelmällä, jossa se lämpötila nousee korkeaksi ja pitemmäksi aikaa, niin sehän tarkoittaa, että se kypsyttää lisää sitä perunaa. Eli sun pitää jättää se peruna silloin pikkusen raaaksi, jos sä teet sitä pakastekuivatun elintarvikkeen, ja siinäkin vaiheessa, kun sä laitat sen kuuman veden, niin siinäkin vaiheessa tapahtuu vielä lisää kypsymistä. Eli nämä kaikki nehän on helppo asia testata. Eli mihin vaiheeseen jätät perunan kypsyysasteen, jos sulla on ateriassa perunaa? Sen verran voisin myös tähän kommentoida, että rasvahan ei kuiva, eli voimakkaasti rasvaisia tuotteita ei oikein voi pakastekuivata niin, että siitä tulisi hyvä lopputulos tai hyvin runsassokerisia. Että jos mennään mehuihin, että siellä rupeaa priksit olemaan jotain lähempänä 70, niin sitten se tarvitsee niin kuin lisäaineita, jotta se kuivaus onnistuu. Mutta ja sitten toki tämmöiset niin kuin yhdistelmätuotteet, esimerkiksi kun ollaan leivoksia kuivattu, niin se pitää aika tarkkaan miettiä, että mitkä ne rakenteet on, että ne kuivuu niin kuin samassa tahdissa ja että siitä tulee tämmöinen miellyttävä lopputuote. Joo, sokeripitoiset mehut, ne on haasteellisia, eli silloin me ei kuivateta usein niitä edes normaali lämpötiloissa, eli kuivatus aloitetaan ehkä jo -40 ja lopetetaan -5, niin silloin se rakenne pysyy, mutta me ei edes kokeiltu tuommoisia kuin 70% sokeripitoisuuksia. Mä sanoisin, että mä luulen, että meille maksimi on järkevä, mitä voisi olla joku vähän yli 30 Brix. Mutta nythän jos ajatellaan erilaisia tuotteita, mansikan Brixi, ne huonot mansikat, mitä saatte marketista, niin ei niiden Brix-arvo ole kuin 8, ne happamalle maistuvat mansikat. Jos sulla on oikein huippumansikka lumottar, niin se voi nousta jopa 17 se Brixi ja jotkut toista voi nousta 15, mutta ne ei ole mikään ongelma pakastekuivaukselle. Mä sanoisin, että se sokeripitoisuudet sitten kun mennään sinne lähelle 30, niin silloin alkaa haasteita tulee. Ja sitten pakastekuivauksessa yleensäkin pyritään siihen, että ei siihen tule lisäaineita. Kyllä me tiedetään, että tietyillä lisäaineilla pystytään estämään se romahdus ja saadaan se tuote kuivattua. Mutta jos me ajatellaan näitä myös adaptogeenisia tuotteita ja elintarvikkeita, niin mielellään ei lisätä lisäaineita. Farmapuolellahan se on käytäntö, että sinne aina lisätään yleensä lisäaineita, että saadaan joku rokote pysymään kasassa. Mutta se on eri peli. Siellä ne lisäaineet on valittu myös siten, ettei niistä ole ihmiselle mitään haittaa. Eli tämä on aika monimuotoinen asia, tämä tuotteiden kuivaaminen. Monia asioita pitää ottaa huomioon. Että on käyty läpi pakkaukset ja monet muut, mitkä tulee siinä matkan varrella. Ja minä toivoisin, että Suomeen syntyisi adaptogeenisia tuotteita valmistavia yrityksiä. Joo, Hannu, täällä onkin kysymys ennen kuin hypätään se kokonaan yli, että käytetäänkö alipainekuivausta adaptogeenien valmistuksessa? Haluaisitko vähän tätä nyt selventää? Että Koko kuivausprosessi menee sillä tavalla, että ensiksi se pakastetaan se tuote ja sen jälkeen siitä kammiosta poistetaan kaikki ilma, että sinne saadaan avaruuden olosuhteet.
samanlainen kuin on tällä hetkellä sun pään yläpuolella, kun meet 200 kilometriä. Se on suurin piirtein sitä tasoa. Usein mennään alle millibaariin ja paljonkin alle. Eli se, että mennään hyvin alhaisiin paineisiin ja lämpötiloihin, niin se saa aikaan tämän sublimaatioprosessin, jolloin vesi poistuu tuotteesta ilman, että se käy välillä vesifaasissa. Se ei ole koskaan vetenä siinä välissä. Se lähtee sieltä tuotteesta ja siirtyy kaasuna kondenssilevyille. Eli alipaine on hyvin oleellinen asia. Ja nythän näitä ohjausmenetelmiä, jos googlaatte, kysytte vaikka tekoälyltä, että mikä on paras tapa ohjata tätä pakastekuivausta, niin mä kun sitä viimeksi kysyin, tekoäly ei tiedä, miten me ohjataan se. Enkä mä kerro sitä ikinä tekoälylle. Silloin sen tietää koko maailma, jos mä kerron sen kerran tekoälylle. Niin ne kertoo, että katsotaan kahta painetta, absoluuttista painetta ja sitten semmoista painetta, joka reagoi kosteuteen. Ja verrataan niitä, että silloin kun ne näyttää yhtä, niin sitten se tuote on ehkä kuiva. Näin tekevät jotkut tällä hetkellä, yrittävät varsinkin farmapuolella sillä tavalla onnistua tässä kuivauksessa. Kai ne onnistuukin paremmin kuin ihan peruskuivassa, jossa usein vaan laitetaan target lämpötila ja kun se saavutetaan, niin sitten todetaan, että ehkä se on kuivaa, kun se viimeksi oli kuivaa. Eli painetta käytetään, mekin käytetään painetta myös apuna siinä, mutta paine ei ole meille pääasiallinen ohjaustapa, niin kuin jotkut yrittää sillä ohjata. Syy, miksi me käytetään painetta, on se, että me tehdään hyllykohtaisesti. Jokaista hyllyä ohjataan ikään kuin ne olisi omia pieniä koneitaan. Niin millä sä sitä paineella ohjaat hyllykohtaisesti? Et millään. Joten ainoa tapa on se, millä me ohjataan, että me pystytään sitä hyllystä lukemaan oikeasti ne tilanteet, missä se on. Meillä on tekoälypohjainen järjestelmä, jossa meillä on valtava määrä sääntöjä ja jokainen hylly noudattaa aina tietyllä hetkellä tiettyä sääntöä. Kyllä me nähdään tuosta ruudulta, mitä sääntöä se sillä hetkellä noudattaa, mutta ei me välitetä sitä, että on vaan määritelty, että käy aina se paras sääntö, mikä tuohon tilanteeseen, minkä sä oot siellä havainnoinut, niin osuu. Eli sen takia me sanotaan, että me ollaan otettu uusi tulokulma ja tehty jotain sellaista, mitä kukaan muu ei ole maailmassa tehnyt. Me on patentoitu se meidän ohjausjärjestelmä. Toivottavasti ei tule patenttiriitoja, ne maksaa helposti satoja tuhansia. Voi olla jopa 1 miljoonan riita. Toivottavasti kaikki noudattaa sääntöjä ja eivät lähde tekemään samaa, mitä me ollaan tehty. Mutta me ollaan keksitty jotain sellaista, mitä muut ei ole keksineet. Siitä olemme pikkusen vähän ylpeitäkin. Kai sitä saa vähän ylpeä ollakin. Eli lämpötilaa mitataan, painetta mitataan. Paine pidetään tietyissä rajoissa. Meillä on vielä se mukava juttu, että jos tuo nyt viime yönäkin tai toissa yönä ainakin oli sähkökatkos. Tulee sähkökatkos, niin me selvitään siitä aina. Kyllähän se meidän tekoälyjärjestelmä pikkusen funtsii sitten sen jälkeen, että mitäs nyt. Mutta se funtsii ja miettii, katsoo, että mikä sääntö tälle hyllylle nyt sopisi, kun tässä on ollut tällainen uusi tilanne. Sitten vaan jatketaan. Olemme tehty joskus niinkin, että kun on ollut kiire tullut väliin, pitää saada toinen työ ja toinen on jo aloitettu, niin on keskeytetty pakastekuivaus, viety pakkaseen ne tuotteet, ajettu se kiireellinen ajo ja sitten tuotu ne uudestaan kuivaukseen. Meillä ei silloin vielä ollut se, että jokaiselle hyllylle voi tehdä jopa oman ohjelmansakin. Nykyisin meillä on sekin ja parhaimmillaan ollaan yritetty 30 tuotetta kuivata yhtä aikaa. Periaatteessa voidaan kuivata 350 tuotetta yhdellä kertaa, kaikki erilaisia.
Mutta idea tässä onkin se, että kun me täytetään noita meidän hyllyjä, ne on 65 × 45 kokoisia tarjottimia, niin me koskaan pystytä täyttämään niitä niin, että ne olisi homogeenisia. Yhdeltäkin asiakkaalta me saadaan tämmöistä uutetta, niin joskus se on vettä, joskus se on hyvin viskoosia puuroa. Ja sitten pinnalla on erilaista, meidän pitäisi koko aika pystyä sekoittamaan sitä ja on todettu, mutta eihän meidän tarvitse. Kone tekee sen meidän puolesta. Jokaisella hyllyllä on omanlaisensa tuotet näin ollen ja se tekee sen. Ei meidän tarvitse mitään ohjelmoida jokaista hyllyä erikseen, koska siellä on sama tuote silloin, niin sama ohjelma, mutta se osaa reagoida sen perusteella, että minkälaista se on siellä. Vedelle annetaan vesiohjelma ja sementille annetaan sementtiohjelma. Että jotkut on käynyt täällä kysymässä, että voitaisiko me tehdä se ohjausjärjestelmä heidän tähän pieneen koneeseen. Että olisihan se kiva. Ei me voida sitä tehdä. Kyllä me joskus tehdään niitä pieniäkin koneita sitten, niin saa pienen koneen käyttäjätkin ne samat hyödyt. Mutta tämmöistä me täällä tehdään. Onko muita kysymyksiä? Anteeksi, että mä puhun aina pitkään. Tuliko onko lämpökuivausmarkkina Suomessa pienempi suhteessa kylmä kautta pakastekuivaukseen? Tuliko siihen vasta? No lämpökuivausta ei taida. Kiantama tekee minusta lämpökuivausta esimerkiksi marjoille, mutta muut minusta ei tee sitä. Vai tiedätkö? En tiedä. En tiedä kenenkään muun tekevän sitä. Ja semmoinen marja, se sopii hyvin näihin tämmöisiin sekoituksiin, missä on sitten pähkinää ja kauraa ja muuta. Eli nehän on enempi siellä mausteena. Siinä ei keskitytä siihen, että siinä marjassa olisi C-vitamiinit tallella tai muut. Ne ei ole silloin olennaisia. Olennaista on, että saadaan halpa tuote ja saadaan sitä sinne muiden tuotteiden sekaan. Sopii varmasti suklaankin sekaan sellainen. Ei kukaan, kun syö suklaata tänä päivänä, kysy, että onko siinä ne adaptogeenit paikalla. Minä toivon, että jonain päivänä Fazeri tekee adaptogeenisen suklaan, jossa on huomioitu kaikki asiat. Ja kyllä ne sen vielä tekeekin. Kuudiolla on semmoinen suklaa, missä on. Joo, mä tiedän, heillä on. Heidän suklaansa on, sehän myy hyvin Saksassa tällä hetkellä se Kuudion suklaa ja sitä käytetään paljon lahjasuklaana erityisesti ja se on käsin tehtyä tavaraa. Mä en tiedä kuinka suuria ne volyymit on, mutta Kuudiolla tosiaan on, että ne on lähtenyt jo oikeaan suuntaan. En tiedä, koska Fazeri lähtee, toivottavasti jonain päivänä. Eli ei sen adaptogeenisen tuotteen tarvitse tulla Suomesta. Se suklaata mä en tiedä, pystytäänkö viljelemään. Mutta me pystytään viljelemään meillä kasvihuoneessa monia tuotteita. Ja tänäänkin mä oon täällä paljon kehottanut sitä, että kun meille tulee niitä, harmillisen paljon tulee niitä ATK-keskuksia Suomeen. Ja no niin, vieläkö tulee läpi? Etu. Eli sieltä tulee hukkalämpöä. En tiedä, ottaako se siitä mitään rahaa, jos sä meet sinne ja laitat sinne sen kasvihuoneen tämmöisen ATK-keskuksen viereen ja sanot, että saadaanko me tehdä lämpökäyttöön. Te saatte koko vuotisen kasvihuoneen ilmaisella energialla tai lähes ilmaisella energialla. Siitä voitte yrittää neuvotella sen diilin. Ja siellä voidaan kasvattaa melkein mitä tahansa. En tiedä, pystytäänkö kaakaoa. Suomessa on myös kehitetty nämä LED-lamput sille tasolle, että tämä yksi suomalainen yritys on miettinyt kaikki ne aallon pituudet, mitkä sopii millekin tuotteelle. Eli meillä on tässä maassa teknologiaa, ihan tässä maassa kehitettyä teknologiaa, jota voidaan hyödyntää. Minusta olisi kiva nähdä joskus myös semmoisia kasvatuslaitoksia, jossa tehdään näin. Perussalaatin kasvattaminen näillä LED-lampuilla voi olla vähän
kallista, mutta jos me lähdetään kasvattamaan tuotteita, joiden loppumyyntihinta on 100-kertainen, silloin sillä ei ole mitään merkitystä, mitä se LED-lamppu maksaa ja mitä sen käyttäminen maksaa. Hannu, oletko valmis? Täällä on yleisökysymys. No joo. Mikä on eräkoko teidän kuivaukselle? No, meillä yleensä eräkoko voi olla pienikin, riippuu kuivauksesta, mutta tyypillisesti se iso koko on 5000 kiloa kerralla. Jotkut tuotteet voidaan panna sinne ehkä 7000kin, riippuu vähän tuotteesta, mutta yhteen kärriin menee 35 vaunua, niin sinne voi panna 150 kiloa, 175 kiloa. Se on yhden kärrin kapasiteetti ja kyllähän me tehdään jatkuvasti noita koe-eriä, myös pieniä eriä. Jos on semmoinen koe-erä, jos ei sillä erän antajalla ole mitään ongelmaa, että me voidaan panna vaikka 10 koe-erää saman tien, eli ei ole mitään tämmöisiä kontaminaattiongelmia. Varsinkin kun ne on koe-eriä, niin niitähän ei yleensä ole. Niin niitä voidaan tehdä helposti paljonkin kerralla. Jopa 350 erilaista. Mutta me ollaan yleensä myyty sitten 500 eurolla vaunullinen tätä, että saa täyttää vaunun niin kuin haluaa. Eli näitä voi tehdä. Mutta me ollaan suurtuottaja, eli se on meidän bisnes, että me tehdään suuria eriä. Meille tulee joka viikko tuhansia kiloja kuivattavaksi tällä hetkellä. Ja tässä on semmoinen tilanne, että jotkut asiakkaat toivoisivat, että meillä pitäisi olla kohta 5-6 konetta lisää. Eli en tiedä sitten, onko tässä maassa ihan oikeasti se, että pystyisivät toimittamaan raaka-ainetta niin paljon, että meillä 5-6 konetta pyörisi koko aika. Meillä on tilat täällä sille, meillä on sähköt täällä sille. Eli me pystyttäisiin tähän samaan tilaan laittamaan ne vaikka 5 konetta lisää. Se ei ole mikään ongelma. Eli ongelmaksi tulee tietysti, että jonkun täytyisi maksaa se investointi sitten. Meillä ei rahaa ole 5 koneen rakentamiseen tässä omaan piikkiin nyt lyhyellä ajalla. Valitettavasti. Ja sitten jos se olisi, niin täytyisi katsoa, että siinä on monta asiakasta silloin, että ei jäädä yhden asiakkaan varaan tai 2 asiakkaan varaan. Mutta kyllä täällä nyt aikamoisia keskusteluja käydään Suomessa tällä hetkellä tästä pakastekuivauksesta. Ja kai se suurinta on tuolla adaptogeenisella puolella se tarve tällä hetkellä. Ne tarpeet tuolla maailmalla on, mä käyttäisin sanaa mielettömiä. Ne määrät on niin suuria, että yksi asiakas puhuu 25 000–35 000 kiloa viikossa pitäisi tehdä. No ei me pystytä siihen tällä hetkellä. Sitten toinen asiakas sanoi, että jos te teette tuolle yhdelle isolle asiakkaalle paljon, niin miten te palvelette muita? Hyvä kysymys. Nämä on sellaisia asioita, me ollaan kokoonnuttu tänne, että meidän pitäisi yrittää ratkoa tämä, että Suomella on huikea mahdollisuus. Mutta osataanko me yhdessä ratkoa, löydetään me ratkaisu tähän. Tämä rahoitus on yksi asia, ei sitä pääse yhtään pitemmälle, että me ollaan yksi prototyyppi rakennettu, kai siinä on 33 miljoonaa laitettu rahaa, kun se on tehty. Ei se ole halpa. Nyt pystytään tekemään tietysti huomattavasti halvimmalla seuraavia, mutta nämä on isoja rahoja. Meiltä kysyy yksi lääketehdas silloin tällöin, että oletteko te jo valmiit tekemään sen farmaversion. No joo, senkin prototyypin tekoon tarvitaan 2,5–3 miljoonaa ensiksi. Ei me ole takataskussa nyt semmoista odottamassa tuossa. Mielellään tehtäisiin se, jos vaan joku sanoo, että tuossa on rahat, lähtekää tekemään.
No vähän äsken Hannu vastasitkin tähän kysymykseen, mutta täällä nyt vielä, jos haluat sitä vähän tarkentaa, niin täällä kysellään, että mitä tämä pakastekuivaus nyt sitten niin kuin maksaa. Ja sitten tähän on seuraava kysymys on sitten, että tuleeko teidän kautta raaka-aineet vai pitääkö ne järjestää teille, jos puhutaan perusvihanneksista, peruna, TMS? No, kyllähän ne meille pitää järjestää ja meillä on ollut tämmöisenä listahintana, että jos tulee pakastekuivaamaan, se on 4 € kilo, jos tuo jonkun pienemmän erän. Sitten on ollut vähän enempi, jos tänne tuo vaikka kuusen kerkkää, joka on valtavan paljon volyymia vie, mutta ei paina paljon mitään, eli siinä on menty sitten vähän korkeammalle. Sitten joku tietysti kysyy, no mitä se maksaa, jos me teetetään sitten tuhansia kiloja? No, en mä osaa siihen sanoa, että sitten siinä, jos riippuu minkälainen sopimus tehdään, niin se on sitten siellä jossain 0 ja 4 € välillä se kilohinta sitten. En mä osaa siihen muuta sanoa. Se katsotaan sitten, että se pitää olla meille kannattava ja se pitää olla teille kannattava. Tietysti jos oman koneen hankkii, niin kyllä mä tiedän, että jos siihen otetaan vaan nämä sähkökustannukset ja henkilökuntakustannukset, niin kyllä tämmöisen valmis aterian kuivaa aika pienellä kustannuksella. Ei se hirveästi maksa per ateria. Sitten pitää tietysti huomioida ne esikäsittelyt ja sen aterian valmistus ja pakkauskustannukset, Kyllä. että se koostuu niin kuin monesta eri asiasta tuo tuotteen kustannus kuitenkin. Tätä tietysti voisi verrata myös tuohon pakastamiseen, eli jos sä pakastat tuotteen ja viet sen jääsaukkoon puoleksi vuodeksi, niin mä luulen, että pakastekuivaus on edullisempi kuin säilytät puoli vuotta pakastesaukolla. Eli sitä voi verrata siihenkin, tämä logistinen kustannus. Sä voit pakastekuivattua tuotetta säilyttää missä tahansa varastossa huoneen lämmössä. Eli kunhan on ne pakkausasiat huomioitu ja valoasiat ehkä huomioitu siinä, ettei ole valossa. Ja sitten pitää muistaa, jos vaikka lohta. Meillä on tuolla lohikeittoa, jota me vietiin Ukrainan lapsille. Vietiin muutamia ruokia, kuivattiin niitä Ukrainan lapsille ja he lisäsivät siellä vaan kuuman veden ja saivat lohikeiton. Lohessa on sen verran rasvaa, että se pitää pakata siten, että siitä on happi poistettu, eli hapenpoistaja tai sitten korvataan happitypellä. Me korvattiin happitypellä niissä pakkauksissa, mitä me tehtiin. Ja jos se on tehty hyvin se kuivaus, niin sehän säilyy todella pitkään. Saksassa ne on tutkinut sitä, että miten tämmöinen valmis ateria, kuinka kauan se kestää, niin tämä tutkimuslaitos sanoi, niin antoi niille vain 5 vuoden keston, mutta se johtui paljon siitä, että se ei ollut kuivattu sitten sillä tavalla, että joka ateria on kuivattu oikeaan kuivuuspisteeseen. Että jos se on sitä niin kuin tuolla etelämässä kuivataan esimerkiksi jotain muita tuotteita, että jotkut on kosteita ja jotkut palaa pohjaan, niin silloin mä en antaisikaan yli 5 vuotta sille kestoa sille tuotteelle. Että jos kaikki on kunnossa, niin sehän kestää. Eli rasva tuo sinne yhden lisätuotteen ja se on se joku inertti kaasu sen hapen tilalle tai sitten tämä saksalainen firma käyttää hapen syöjää siellä muistaakseni. Kai ne on. Onko Savokro on testannut hapen syöjiäkin ilmeisesti? Joo, kyllä meillä on ollut, mutta toki se olisi varmaan vaatinut siltä pakkaukselta vielä todennäköisesti jotain muutakin, koska se yksinään se ei riittänyt. Joo. Minä, jos kuvittaisin, jos sillä hapen syöjä plus sitten tämä inertti kaasu, niin koska siihen tuotteeseen, vaikka se kaasukin vaihdetaan sinne jäähappea vielä, niin se hapen syöjä voisi auttaa, kun sieltä vapautuu matkan varrella sitä happea vielä. Eli kukaan ei ole varmaa tulosta sanonut sitä, että kuinka kauan esimerkiksi lohi säilyy pakastekuivattuna. Todennäköisesti aika pitkään, kun se oikein tehdään.
Mä luulen, että meillä aika alkaa olla siinä vaiheessa, että tästä luen vielä täällä meidän studiossa pari seuraavaa kysymystä ja Hannu niihin varmaan vastaa, mutta sitten siirretään sinne Birgitan studioon tämä puheenvuoro ja Birgitta varmaan sitten meille vetää tämän tilaisuuden vielä yhteen. Mutta täällä on sellainen kysymys, että esimerkiksi pakurin kuivaus, minkä kokoista pitää olla kuivuriin ja onnistuuko teillä kuivauksen perään rouhintarakeeksi pakurin siis? Joo, Pakurin on hyvä olla semmoista, me on kuivattu pakuriakin ja se tulee meille valmiiksi rouhittuna tai tämmöisenä, no itse asiassa meille pakuri tulee, ei tule rouhittuna, vaan se tulee meille uutettuna. Eli se on uute, joka me pakastekuivataan. Ja sitten se pakastekuivattu pakuri lopuksi jauhetaan. Pakuri on näistä sienituotteista tietysti myös vähän hankalin, koska se on semmoinen pölyävä tummanruskea jauhe, mikä siitä tulee. Mutta pakuria voi kuivata sopivan kokoiseksi palasiksi, kun sen saa. Eli nythän esimerkiksi, jos ajatellaan, kun me Etelä-Afrikasta saatiin niitä mansikkanäytteitä, ne oli tehty, ne kammottavat näytteet, ne oli viipaloitu, kun ei pysty siellä pakastekuivaamaan niitä kokonaisia mansikoita. No mehän pystytään kokonainen kuivaamaan ihan mennen tullen, ja kyllä jotkut muutkin pystyy siihen, mutta se kertoo, että siinä on semmoinen, että jos se mansikalla on pieni kosketuspinta siihen tarjottimeen, niin se lämmön johtavuus on huonompi. Meillähän tuo kuivatus tapahtuu se, että tarjottimesta tulee se lämpö ja ne sähköisesti lämmitetään. Sitten on paljon pakastekuivaimia, jotka perustuu tämmöiseen säteilylämmitykseen. Eli siellä kiertää nestekierrossa kiertää lämmitystä, mutta se on semmoinen aika lailla epätarkka prosessi, mutta mieluummin rouhittuna pakuri ja sitä saadaan kuivattua, mutta tietyllä tavalla, jos ajatellaan, mulla itsellä on venäläistä pakuria tuolla kotona nytkin, se on vaan rouhittu ja veikkaan, että se on lämpökuivattu. En ole voinut mitata, että kuinka monta niistä 200 hyvästä aineesta on jäljellä, mutta ei todennäköisesti paljon. Olen sanonut kaikille, jos te ostatte sitä pakurijauhetta, niin älkää nyt sitten pilatko sitä, kun te teette sitä teetä. Että muistakaa, että se ei saisi lämpötilassa nousta yli 60 asteen. Jos se on vaikka pieni pakuripala, minkä te teette teeksi, niin 60 asteessa pidätte tunnin sitä, niin siitä tulee, siinä on se optimaalinen, nämä adaptogeenit säilyy siinä. Mutta nämä on kaikki sellaista, että mehän nähdään vain päältä päin, me ei tiedetä, kuinka paljon adaptogeenia kussakin lopputuotteessa on. Huonosti kuivattu pakuri ja hyvin kuivattu pakuri, niin ne voi näyttää samalta, mutta ne ei ole samaa. Meillä se asiakas, joka sitä on meille tuonut, niin heillä joka ikinen erä mitataan ja testataan. Jokainen erä. Eli siinä mielessä se joo, taas mut tuli, anteeksi liian pitkä vastaus. Potkasen mua Päivi aina. Siellä vielä kysytään, että mehän täällä nyt ollaankin, mutta että voiko teille tulla yritysvierailulle, niin vastaan vielä siihen. Ja totta kai semmoinen voidaan järjestää samalla lailla kuin tämäkin, eli tässähän Arktiset Aromit ja Savogro ja sitten tämä Kouvolan Innovation niin ottivat yhteyttä ja totta kai me mielellään kerrotaan näistä asioista, että nythän me ei hirveästi, meillä monta kertaa on tullut semmoisia vierailuja, ne haluaa tietää kaiken meidän koneesta, niin silloin me kerrotaan kaikki koneesta, mitä uskalletaan kertoa. Mutta nyt tänäänkin tämä aamupäivä me yritettiin sitä nimenomaan, että
yhdessä ymmärretään, jos me yhdessä ymmärretään, että samanlainen käsitys tästä, minkälainen mahdollisuus tämä adaptogeeni on Suomelle. Minä itse uskon siihen, että se on aivan valtava mahdollisuus, kun se tehdään oikein. Että jos me saadaan tänne se infra rakennettua ja jos tuo Kumina-markkina 24% maailman markkinoista saatiin tuosta, ei se tullut helpolla, mutta se täysin sama kaava toimii näihin adaptogeeneihin. Että matkitaan. Mulla on tämän yrityksen, joka sen tänne kehitti sen Kuminan, niin heidän toimitustensa esitys kanssa tässä itselläni ja ei voi kuin kuitata, että noin minäkin sen tekisin tänä päivänä. He olivat ensimmäinen, joka Suomessa lähti tekemään tällaista. Me ollaan perinteisesti ollut vain raaka-ainetoimittaja Suomesta. Nyt meidän pitää olla se maailman ykköslisäarvon toimittaja. Raaka-aine ei maksa mitään, mutta lisäarvo maksaa valtavasti. Siinä on se valtava kate siinä lisäarvossa. Että ei olla pelkän raakapuun tai sellun toimittajia, vaan toimitetaan jotain paljon elämää suurempaa. Sitä minä pyydän ja toivon. Ja katsotaan, saadaanko tästä ryhmästä tämmöinen kokonaisuus syntymään. Toivon mukaan. Ja mä sanoisin, että nämä adaptogeenit tulee syntymään Suomeen joka tapauksessa. Me tiedetään jo. Suomessa jo tehdään. Ja ne, jotka sitä tekee, niin mä luulen, että niistä tulee valtavia menestystarinoita. En yllättyisi, että niistä tulee niin sanottuja yksisarvisia, jota tällä hetkellä sijoittajat haluavat, että kaikista yrityksistä tulee yksisarvisia, eli miljardiyrityksiä, arvoltaan miljardiyrityksiä. Ja en yhtään yllättyisi, jos Suomesta löytyy 5 vuoden kuluttua esimerkiksi 10 yritystä, joilla kaikilla on mahdollisuus tulla yksisarviseksi. Mä täällä on sanonut tänään puhunut sitä, että jos mä lähtisin tällä hetkellä nyt tyhjästä tässä taas uutta bisnestä tekemään, niin mä lähtisin tällä hetkellä adaptogeeniseen bisnekseen. En mä lähtisi tekemään näitä pakastekuivauskoneita. Tämä on ollut aikamoinen työ tehdä tämmöinen uudenlainen, uudesta tulokulmasta tehdä uusi teknologia, jota kukaan ei ole maailmassa tehnyt. Me onnistuttiin. No nyt kun semmoinen on tehty, niin nyt se on. Meillä on ovi auki kaikille, jotka tekee Suomessa adaptogeenisia tuotteita. Voidaan tehdä paremmin kuin ulkomailla pystytään tekemään. Ellei me sitten myydä meidän koneita ulkomaille. Mutta se nyt on sitten toinen asia. Eli taas puhuu liian pitkään. Et potkas vieläkään. Onko jotain hyvä, muita? Kiitoksia. Täällä ei taida paikan päällä olla mitään kysymyksiä. Ei ole nyt ollut aika tyhjentävästi tullut tietoa. Pikkuhiljaa alkaa olla meillä aika täynnä, niin me täällä paikan päällä vielä pikkasen päästään tutustumaan noihin pakastekuivattuihin tuotteisiin, mutta oikein paljon kiitoksia kaikille puhujille ja langan päässä oleville ja täällä läsnä olleille. Ja jatketaanpa tästä keskustelua. Kiitos. Hei hei. Kiitos, moi moi. Kiitos, moi. Kiitos. Kiitos. Kiitos, moi. Kiitos, moi. Kiitos.